Hei, kuules. Mun ei pitänyt tehdä sitä. Ei? Mun piti vaan... Hei, jumalauta. Sinä, lopeta tommonen. Minähän yritän auttaa tätä miestä. Minä yritin stripata sille. Ei, sinä yritit mulle. Kuinka sinä uskallat? Koska minä olin yhtä nainen kuin sinä, saatana. Minä yritän tehdä ihmisistä hyvää, mutta sinä et ymmärrä sitä. Minä yritän... Ei! Ei, te ette ymmärrä tätä miestä. Minä yritän auttaa sitä. Hei jumalauta, mä ryppään, jos minä haluan, sinä et väärä. Eikä mukaan. Kaikkia se tietää, että ryppääminen on kivaa. Tässä sinulla on kiva hattu. Jumakauta, tapa raiskaa. Jahas, katsotaan sitten. Kauheasti. Minut kyllä. Oi ei, minä otan riisin kakkia taas valmiiksi. Mitä vittu? Sakeli huora. Hei pojat. Panna sitä. Hei kiva. Minä en halukaan teitä. Jee. Hei. Siinä meni meidän sallu. Hei tapakka se. Mä en anna rinssikoiden kellekään. Tää on kivaa. Ai jee. Hei. Ai jee. Mennä panemaan, hei. Siitä saatte huorat. Siitä saatte. Ai mun selkä. Voi vittu. Hei. Mä ulk. Ai ja kiitos. Älä unohda meitä. Ei vittu mun munat. Oi vittu mikä päivä. Jos se sulle. Mun perse. Se raiskos mua. Kiitos. Kiitos kaikille. Kiitos. Moikka. Tadaa. Saakeli. Sinä. Nyt lopetamme tämän juhlamisen. Ja sinun täytyy raskasta sen nostaa sitten. Hei, kuulitte kyllä mitä sanoin? Siitä saatte. Sano. Anna mun selittää. Please, anna mun selittää. Mä vaan yritin. Mä luulin, että se on pilleri. Mut se onkin huume. Anteeksi. Ei, älkää kattukaa mua. Mä lähden takas ryppäämään. Mä menen ottaa lisää niitä pillereitä. Oi, ei. Mä menen ottaa viekraa niin paljon.